ihastelevaa sorttia. Miks sun joulutortut haisevat ihan rosollille? Verran palautukses menee suoraan Angelina Jolille. Viimeinen yöpussi ei ottanut sua kyytiin. Kuka laittoi asun tosi pilkka hinnalla myyntiin? Vaati vihallasi laiduntaa vain poro ja kokka. Hei, sun talous on siirretty. Uus osoite, Äänislinna, Laatokka. Syötin kukkiasi kojotille. Kuka lumipallon heitti suoraan päin? Nama joulupostissa sai korjaan ja sylki ja laaman. Laittoko joku piilarin nesteeseen tabaskoa? Ja miksi joulusiivouksen saapui suorittamaan Moskovan Zeteskoa? Eli kuollut puudeli. Puudeli mummo tuskin saa uuteli. Tonttulakki. Se on nyt pakki. Takki, takki. Matti. Myrkyllinen. Tatti. Kiimani. Katti. Lanttulaa. Tikko. Varavikko. Mun nimi on muuten Mikko.